Kuunteletko sä, mitä sun emätin sulle ilmaisee? Mitä? Mä en ollut itse ajatellutkaan moista asiaa vielä vuosi sitten. Ja miten se edes tapahtuu? Tiistaina 14.11. alkaa naisille suunnattu Biofield Tuning ryhmähoitosarja Zoomissa. Me keskitytään siellä lantion alueen lempeään avaamiseen. Eli meidän naisten kohtu, emätin, munasarjat on meille usealle semmoista vähän pimeää aluetta, mitä me ei olla opittu kuuntelemaan. Ja jos ne alkaa ilmaista itseään erilaisin oirein, niin me usein pyritään vaimentamaan ne oireet tai hoitamaan niitä oireita sen sijaan, että me pysähdyttäisiin kuuntelemaan, että mitä sillä meidän lantion alueella on meille ilmaistavaa ja sanottavaa. Meidän lantion alue saattaa kantaa mukanaan jopa vuosikymmeniä tukossa ollutta energiaa. Syyllisyyttä, häpeää, pelkoa, kipua, hämmennystä ja niin edelleen. Nyt alkavassa 5 kerran Biofield Tuning ryhmähoitosarjassa sulla on mahdollisuus kohdata, avata ja vapauttaa äänihaarukan värähtelyn avulla sitä lantion alueen tukossa ollutta energiaa. Eli me kohdataan niitä kipukohtia lempeästi ja autetaan sitä energiaa vapautumaan. Nämä ryhmähoidot tapahtuu Zoomin välityksellä ja ne on 5 tiistaina aina kello 19. Ja jos et sä pääse mukaan tähän live-tapaamiseen, niin kaikista sä saat aina seuraavana päivänä sitten tallenteen. Ja nämä päivämäärät löytyy sitten vielä tuosta videon alapuolelta. Tämän 5 ryhmähoitokerran hinta on 45 € kokonaisuudessaan, eli 9 € per kerta. Ja se käsittää nämä 5 ryhmähoitokertoa ja niistä saatavan tallenteen, joka on aina kuunneltavissa jonkun aikaa sitten myös tämän hoidon jälkeen. Ja lisäksi sä saat aina myös jonkun tehtävän sille viikolle, jonka sä voit itse toteuttaa sen viikon aikana. Eli ilmoittaudu mukaan lähettämällä mulle sähköpostia, jonka sä näet tästä ruudulta ja myös sitten tämän videon alapuolella olevista tiedoista. Tämä on 2. kerta, kun mä järjestän pelkästään naisille suunnatun ryhmähoitokerran ja tässä on vähän palautetta sieltä ensimmäiseltä kerralta. Laita mulle viestiä, jos tuntuu, että tää on sun juttu. Eli me aloitetaan jo 14. päivä 11. tiistaina. Moi moi!